Ja oikein paljon tervetuloa jälleen kerran Kanivaraanin kanavalle. Mä oon niin kiitollinen, että juuri sinä olet päässyt paikalle, joten napsauta heti videolle yläpeukku. Se on yläpeukku sinulle, yläpeukku siitä, että olet jälleen päässyt kanavalleni. Ja jos jostain syystä tykkäystä heittäessä et ole vielä tilannut kanavaa, en ymmärrä miksi, mutta tilaa se ja klinklauta oikein lehmän kellua niin, että naapureihin asti kuulee, että Kanivaraani kannattaa tilata. Moni on varmasti viime aikoina lukenut mystisestä taustakuvasta, joka hajoittaa puhelin. Moni varmaan pitää tätä myös liioitteluna, kuten esimerkiksi Paavin tanssi.mp4, josta löytyykin video tuosta oikeasta ylälaidasta. Ja jos et ole jostain syystä videota vielä katsonut, niin mene ihmeessä heti tämän videon jälkeen katsomaan, että mitä tapahtui, kun Klinklautin auki pahamaineisin Paavin tanssi.mp4-tiedoston. Pakko sanoa, että nämä uhkarohkeat stuntit, joita kanavallani teen, niin ei ole todellakaan minkään stunttimiehen tekemiä, vaan teen ne todellakin itse, ja sen takia kasvoihini on aikaa jo muodostunut erilaisia merkkejä, kuten näkyy Tuulin exposausvideolta, joka löytyy myös tuosta oikeasta yläreunasta tämän videon jälkeen. Moni on siispä varmasti lukenut uutisotsikoita taustakuvasta, joka sekoittaa koko puhelimen, tekee Samsung-puhelimesta käyttökelvottoman tai jumittaa koko puhelimen. En voi edes sanoin kuvailla, miten pahalta minusta tuntuu lukea tuollaisia roskaotsikoita. Varsinkin kun suurimmassa osassa tapauksista artikkelin on kirjoittanut henkilö, joka on saanut töihin tullessaan käyttökoulutuksen siitä, miten puhelimella napataan kuva artikkelin tarpeen tullessa. Ei sillä. Paljon hyviä ammattilaisia löytyy tältäkin alalta, kuten esimerkiksi F-Securen Mikko Hyppönen. Sinulle erittäin iso peukalo, olet loistomies. Voisin käyttää tässä videossa tuhansia tunteja selittääkseni teille kaiken maailman nörttipaskaa, kaiken maailman väri... Mä en edes pysty puhumaan semmoista nörttikieltä edes enää. Luojan kiitos, ketään ei kiinnosta sellaiset yksityiskohdat, että mitenkä joku toimii tai mitä oikeasti tapahtuu, vaan kiinnostaa se, että puhelin todellakin menee juntturaan. Ja sen takia me ei keskitytä mihinkään turhiin yksityiskohtiin, jotka eivät ketään kiinnosta, vaan me mennään suoraan asiaan ja lyödään minun puhelimeni taustakuvaksi taustakuva, jonka olisi tarkoitus sitten loppujen lopuksi paukauttaa puhelimeni paskaksi. Hemmetti noin nörttijutut kyllä ällöttää nykyään, onneksi kukaan ei jaksa niitä oikeastaan kuunnella. Minulla onkin ollut jo pidemmän aikaa taustakuvanani puhelimessa lempitubettajani Robben kuva, jonka exposausvideon voit myös katsoa oikeastaan reunasta. Mutta nyt on vihdoin tullut aika kääntää uusi sivu elämässäni ja laittaa uusi taustakuva. Joten aloitetaanpas. Tässä näytän myös suoraa kuvaa puhelimestani, jotta saatte sen hyvälaatuisena sitten, että mitä siellä puhelimeni ruudulla oikein tapahtuukaan, ettei tarvitse sitten kameran kautta arvailla, että mikä siellä oikein liikahtelee. Tässä olikin sattumalta meikäläisen Instagram auki, mutta jos et jostain syystä ole seurannut, niin muista ihmeessä seurata meikää Instagramissakin. Siellä tulee oikein loistavia päivityksiä. Promotsikseen ja asiaan. Tällainen sankari kuin Ice Universe tipautti tällaisen kuvan Twitteriinsä. Hän ehdottomasti kielsi laittamasta kuvaa taustakuvakseen, joten voitte todellakin arvata, mitä seuraavaksi tehdään. Ennen kuin jatkamme, painotan kuitenkin, että älköön kukaan siellä kotikatsomoissa laittako kuunaan tätä kuvaa itsenne tai tahi kenenkään muunkaan taustakuvaksenne tätä kuvaa, sillä siinä voi todellakin tapahtua todella ikäviä asioita. Vaan minä todellakin jälleen kerran otan luodin teidän puolestanne, ja kiitoksena tästä voitte todellakin tilata kanavani ja klinklauttaa kilikelloa. Teille sen sijaan suosin pitämään minun kuvaani taustakuvana. Se on paljon parempi vaihtoehto. Vaikka äsken sanoinkin, että nörttipaskaan tällä videolla tulee jauhamaan, niin sen verran vielä valotan, että ikävä kyllä lähes kaikki palvelut muokkaavat kuvia niitä sinne ladatessanne. Esimerkiksi moni on varmasti kuullut lauseen Facebook kusi laadun, vaikka oikeasti kuva onkin otettu paskalla kameralla, paskassa valotuksessa, ehkä jopa paskasta kohteesta, niin sitä on helppo selitellä, että Facebook kusi laadun. Mutta totuus on se, että moni palvelu ainakin pakkaa kuvia, eli lyö niitä pienempään tilaan, naps, nips, nups, koska 90% kuvista katsotaan pieneltä ruudulta, jolloin ei tarvita kauheita high resolution hienoa kuvaa, ja ei mene turhaa energiaa hukkaan, säästetään kalliita luonnonvaroja, mutta ikävä kyllä tästä johtuen
tämä suoraan Twitteriin jaettu kuva ei välttämättä toimisi. Mutta onneksi meidän arjen sankari Jääuniversumi jakoi myös suoran raakalinkin Google Driven kautta. Sieltä tosiaankin kuvan saa siis alkuperäisessä muodossa ilman, että siihen on mikään Facebook-kusilaadun juttu koskenut. Mainittakoon kuitenkin, että myös hän kiesi visusti tosiaan tässäkin jaossa, että kuvaa ei missään nimessä tulisi laittaa taustakuvaksi. Tämä on kuin antaisi lapselle valmiiksi kuoritun karkin ja sanoisi, että älä syöttä. Tai sanoa Paulille, että älä rämpytä sitä uuden autoni mekanismia. No, siirrytäänpä asiaan ja ladataan tämä herkkupala minun puhelimeeni. No niin. Mitenkäs tämä oikein toimii? Tästä alkunäytöstä varmaan voidaan jotenkin asettaa toi taustakuva. Taustakuvat. Mitkä ihmeen live-taustakuvat? Mä haluan tähän oman kuvani enkä mitään ihmeen live-taustakuva hömpötystä. Okei, ehkä avataan galleriasta vain suoraan se kuva ja sen jälkeen valitaan, että aseta taustakuvaksi. Tää on niin ärsyttävää, kun näitä ikkunoita pomppii koko ajan ruudulle, koko ajan kysellään jotain sitä, tätä oikeuksia ja muita. Okei, tästä se vissiin nyt sitten menee. Sitten joku pikku rajaus tähän, okei. Mitä ihmettä? Tää kuvahan vaan meni suoraan mun taustakuvaksi ilman mitään ongelmaa. Tän piti hajottaa mun puhelin. Onko meitä huijattu? Ai niin, Androidissa on joku 9000 tapaa asettaa taustakuvaa. Tämäkin valitsin varmaan teki sille kuvalle jotain, joka pilasi hienon puhelimen paskoutumisen. Hauska juttu, miten vaikeaa on rikkoa puhelin tällä taustakuvalla, mutta mä lupaan teille, että mä vielä löydän sen oikean valikon, mistä me saadaan kuva laitettua taustakuvaksi niin, että se menee varmasti hajalle. Ja jos se ei onnistu, haetaan moukari tuolta vajasta ja hakataan se kuraksi. Kokeillaanpa asetuksien kautta, siellä on varmaan joku taustakuvan valinta. No niin, näyttö. Taustakuva. Taas on 100 valintaa. Mut omat kuvat. Sitten. Mitä ihmettä? No, nyt ainakin näyttää vähän oudolta. Joko? Ei. Siinä se kuva taas on. Kokeillaanhan niitä muita vaihtoehtoja. Mennään takaisin asetuksiin. Taustakuvat. Miten intuitiivista. Sitten omat valokuvat. Ja tietysti luovutetaan kaikki käyttöoikeudet. Joo, joo. Ja taas erinäköinen ruutu. Jokos tää nyt menisi? Ainakin tää näyttää erilaiselta. Kokeillaas. Ja todellakin molempiin näyttöihin, että saadaan kunnolla puhelin tukkohon. Ainakin se välähti. Käyttöliittymä pysähtelee. Älä musta välitä. Ja nyt taustakuva on ainakin jotain aivan muuta. Kokeillaan, toimiiko tää vielä. Okei, ainakin selain aukeaa. Hienosti näkyy kuvat. Mutta taustakuva todellakin välkkyy niin kuin ala-asteen disko. Ja käyttöliittymä jatkaa vain pysähtelyä. Mutta kokeillaan, hei, pystytäänkö me vielä palauttamaan tämä alkuperäinen taustakuva tai joku muu taustakuva, mikä ei tässä kaatuilisi, että pystytäänkö palauttamaan puhelin kuntoon. Koska tämä välkyttää niin vähän, mä luulen, että mä pääsen sinne valikkoon, mistä mä voin vaihtaa taustakuvan takaisin ja palauttaa puhelimen toiminnan. Pikkusen vaati takomista, mutta saimme sen kuitenkin loppujen lopuksi vaihdettua. Jahka vain lakkasin välittämästä turhista pomppivista dialogeista ja näpytin vaan koko ajan eri nappuloita, niin pikkuhiljaa pääsin eteenpäin, kunnes lopulta sain vaihdettua sen taustakuvan vanhaksi. Mä mietin semmoista hommaa, että jos tämän taustakuvan laittaa, mikä tuhoaa tämän puhelimen, ja sen jälkeen käynnistää puhelimen uudelleen, niin lähteekö se enää takaisin päälle, eli sammutus. Come on, mä luotan suhun. Vielä se välkyttää, mutta pienen temppuilun jälkeen mä sain, kun sainkin takaisin sen alkuperäisen taustakuvan. Hetkinen. Nyt muistuu mieleen, että mullahan on Apple iPhone eikä mikään kämänen Android. Mitä ihmettä? Millä mä sitä kokeilin? Se taisi olla mun emäntäni puhelin. Mä toivon todella, että hän oli varmuuskopioinut kuvat sille, jos joku olisi mennyt pieleen, niin olisi ollut aika paljon selittelemistä. Parempi ehkä, etten kerro hänelle, sillä se aiheuttaisi vain turhaa stressiä. Tämä vika tosiaankin on vain Android-puhelimissa, eikä vaikuta meihin iPhone Master Race Tier-ihmisiin. Mutta en silti todellakaan suosittele kuvan laittamista taustakuvaksi yhtään mihinkään puhelimeen,
vaikka haluaisitkin Android-proletaareille näyttää, että sinun Applen puhelin kestää kaikki taustakuvat. Ja koska todellakin otin tässä videossa riskin puolestasi, tai ehkä sen otti emäntäni, niin todellakin toivon, että voisit tilata kanavani, klinklauttaa lehmän kellua niin, että saat kaikki notifikaatiot, tykätä videosta ja kommentoida, että pelottiko sinua tämän boomin aikana vaihtaa taustakuvakseni minun kuva, että meneekö puhelin tilttiin. Ja voin kertoa sen vielä tilauksestani, että se on täysin ilmaista ja riskitöntä. Siihen tulee todellakin vain hieno etu, että juuri sinä tiedät ensimmäisenä, koska julkaisen uuden hienon videon ja valaisen maailmasi aivan uudella tavalla. Jos missasit jostain syystä edellisen videon, niin kannattaa ehdottomasti oikeasta yläkulmasta käydä yitsimässä video, jossa Paulin pelivideot minun velipoikani valitsee minulle todella tehokkaan V6 211 heppaisin Peugeot 407. Ja vaikka autojutut ei kiinnosta, niin voin sanoa, että meidän dynaaminen trio, kun oltiin liikkeellä, niin on hauskaa. Eikä ole mitään autonörtteilyä, vaan aitoa asiaa ja sekoilua. Linkkasin itse asiassa tämän videon myyjällekin ja hänkin oli erittäin vakuuttunut videosta. Vaikka minä olin onnekas tämän asian kanssa ja puhelin ei mennyt täydelliseen tilttiin, vaan sain kun sainkin palautettua sen ennalleen, niin kaikki eivät välttämättä ole yhtä onnekkaita. Naurattaa kuitenkin otsikot ja videot sun muut, missä kerrotaan, että tämä suorastaan tuhoaa tai vaikka räjäyttää puhelimesi, että taitaa olla suurin osa aika liioiteltua. Mutta varsinkin hätäpäissään, kun puhelin menee tilttiin, sen helposti nollaa huolimatta mistään, ilman ajattelematta, että puhelimen voisi vielä palauttaa ennalleen menettämättä tietoja, jolloin aina on riski, että data katoaa. Siksi muistakaa tekin tallentaa tiedostonne turvaan johonkin pilveen. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti sinä pidit tästä videosta ja kommentoi alas mielipiteesi sun muita hauskoja asioita. Me palataan seuraavalla videolla jo ennen Paulin pelivideoita. Kanivaraani, out.